Morjes, mun nimi on Sampsa Kurri. Tällä kertaa meillä olisi tullut MSiltä GeForce GTX 1080 Ti Lightning Z. Katsotaan videolla vähän, miltä näytönohjaaja vaikuttaa. Jees, eli tämä Lightning on MSin kallein huippumalli. Ja tämä nyt on tämmöiseen järeiseen käyttöön ja ylikellotukseen suunnattu näytönohjain. Hintalappu taitaa tällä hetkellä oltua 1000 pintaa ja kurkataas vähän, mitä täältä pakkauksesta löytyy. Itse näytönohjain on varustettu. Ensinnäkin tää on kolmen korttipaikan korkunen, eli tuossa on kaksi korttipaikkaa ja hyvää mittaa kolmatta korttipaikkaa. Tässä on toi Trifrozer jäähdytysratkaisu, jossa on kolme tuuletinta ja hyvin massiivinen jäähdytysrivasto, joka on, toi on yhteydessä prosessoriin, ja sitten täällä näyttää oleva jotain tuommoista lämpötyynyä tonne virransyötön komponenteillekin. Ehkä toimii osittain jäähdytyksenä tai ehkä osittain vaan tukee jäähdytyssiiltä. Sitten näyttöliittimin täällä on kaksi HDMI ja kaksi DisplayPort-liitintä sekä DVI-liitin. Tuossa on SLI-liittimet. Ja takapuolella on musta alumiinilevy. Ja tää on RGB-valaistu nyt sitten, eli MSI on nyt vihdoinkin päässyt eroon keltaisesta ja punaisesta värityksestä, ja ainakin tää osa täältä nyt ja ilmeisesti tää osa täältä niin on RGB-valaistu, eli käyttäjä pystyy nyt ainakin itse jotenkuten kustomoimaan värimaailmaa kotelossaan. Ja muutenhan tää on niinku musta, ja nää on nyt kiinteästi hopeenväriset kyllä ilmeisesti tässä. Mutta tää näkyy, että takapuolella menee grafiikkapiirin takapuolella, ja jos ehkä johonkin muihinkin osiin on yhteydessä, kuparinen lämpöputki. Täällä on kolme 8-pinnistä PCI Express lisävirtaliitintä, eli tästä menee niin 450 wattia ja täältä vielä 75 wattia lisää, eli semmoinen teoreettinen 525 wattin TDP-arvo voisi täällä näytönohjaimella olla ylikellotuskäytössä. Täällä on varmaan BIOS-kytkin, millä saadaan käyttöön vähän järeimmät ylikellotusasetukset. Täältä näkyy tämmöinen musta etupuolen piirilevy peittävä lämpöputkel varustettu jäähdytyslevy muistipiireille ja virrasyötön komponenteille. Täällä on varmaan tutut jännitteiden mittauspisteet, mihin saa semmoiset liittimet, joihin saa ton yleismittarin kiinni. Ja tästä nyt ehkä vähän vielä näkyy, että tämä alumiininen jäähdytyslevy täällä, niin täällä on tämmöisiä siilinystyröitä, että tulee lisää jäähdytyspinta-alaa. Sehän näissä on näissä kaikkien valmistajien huippumalleissa, eli rahalla saa suorituskykyisen ja hiljaisen näytönohjaimen. Kaikilla valmistajilla on nämä omat huippumallinsa Asus, MSI, Aorus. Ja ylikellotuspotentiaali näissä nyt on melko lailla sama, eli tämä GP102-grafiikkapiiri ylikellottuu sinne 2 GHz tuntumaan. Ja käytännössä nyt sitten se ainoa merkittävä ero näissä nyt on sitten tämä jäähdytysratkaisu ja sen äänekkyys ehkä, että jos oikein haluaa alkaa säätämään, niin mitä tehokkaampi tämä jäähdytys on, niin sitä hiljaisemman siitä kokoonpanosta sitten lopputuloksena on mahdollista saada. Mutta isketään tämä testikokoonpano kiinni, katsotaan miten tämä vakiona toimii, miten millaiset lämmöt, tehonkulutus, melutaso ja miten tämä ylikellottuu ja miten tämä pärjää noita aiemmin niin jotenkin testattuja näytönohjaimia vastaan. Järeä tapaus on joka tapauksessa. Tämmöiset pikaiset ensituntumat tällä kertaa ja katsellaan seuraavalla videolla. Morjes! Jos nyt kurkataan vielä tämän myyntipakkauksen sisälle, niin täältä löytyy näköjään tämmöinen kolmen korttipaikan korkunen mustaksi anodisoitu suojalevy. Sitten löytyy nämä yleismittarin jännitteen mittausliittimet, jotka tulee tänne näytönohjaimen takapuolelle. Sitten täältä löytyy PCI Express virta-adapteria ja
ajuri CD:tä ja ohjekirjaa. Ja näköjään täällä on eriväriset tarrat sitten tähän näytönohjaimen etupuolelle. Eli tämän saa kyllä sitten kiinteästi mustaksi kultaiseksi tai punaiseksi sitten hopeen sijaan. Eli edelleen vähän tämmöistä kiinteätä väritysteemaa tässä MSI:llä on.